Tervetuloa mukaan! Nyt ei enää päntätä teoriaa, vaan hypätään suoraan tositoimiin. Tässä on teidän ihan ensimmäinen oikea insinöörin toimeksiantonne. Eli nyt astutaan ammattilaisen saappaisiin. Ja tämä on se kysymys, minkä äärellä nyt ollaan. Teoria on varmasti hallussa, mutta miten se toimii, kun paine kasvaa ja vastassa on ihan oikea asiakas ja aito haaste? Tämä ei ole mikään perinteinen harjoitustyö. Tässä ei opetella yksittäisiä komentoja, vaan te johdatte kokonaisen automaatioprojektin alusta loppuun. Tämä on siis täysveräinen simulaatio siitä, mitä tuleva työnne tulee olemaan. Sukelletaanpa sitten syvemmälle itse toimeksiantoon. Mistä tässä missiossa on oikein kyse ja mitä teiltä tarkalleen ottaen odotetaan? Tehtävänne on siis toimittaa valmis ohjaussovellus, ja teknologiana meillä on Siemensin S7 Logica TIA Portal-ympäristössä. Ja hei, te keskitytte pelkästään ohjelmistoon. Laitteisto, se on asiakkaan heiniä. Tämä on tyypillinen työnjako oikeissakin projekteissa. Sitten päästäänkin ehkä koko homman mielenkiintoisimpaan ja opettavaisimpaan osuuteen, nimittäin siihen, miten te tulette työskentelemään. Aivan oikein. Ette ole pelkästään toteuttajia, vaan te olette samalla myös toisen tiimin asiakkaita. Tämä asettaa teidät mielenkiintoiseen tilanteeseen, samaan aikaan kun teidän pitää määritellä tarkasti omat vaatimuksenne toiselle tiimille. Teidän on vastattava toisen tiimin vaatimuksiin. Pääsette siis kokemaan projektin molemmat puolet. Ja näiden kahden roolin ero on aivan elintärkeä ymmärtää. Asiakkaana, eli tilaajana, te olette sen prosessin eksperttejä. Teidän tehtävä on kertoa täsmälleen, mitä te tarvitsette. Toimittajana, eli toteuttajana, te olette puolestaan automaation ammattilaisia. Teidän duuni ei ole kyseenalaistaa asiakkaan prosessia, vaan rakentaa juuri sellainen ohjaus, jonka asiakas on tilannut. Toimittajana teidän menestystä ei mitata sillä, miten parantelisitte asiakkaan prosessia, vaan sillä, kuinka hyvin te kuuntelette ja toteutatte sen tilauksen. Okei, miten tämä kaikki sitten lähtee käytännössä liikkeelle? No, ihan niin kuin oikeassakin elämässä, projekti potkaistaan käyntiin aloituspalaverilla. Eli jokainen projekti lähtee liikkeelle virallisella aloituspalaverilla, ja tämä ei ole mikään vapaamuotoinen juttutuokio, vaan ihan strukturoitu prosessi. 1. Asiakas toimittaa lähtöaineiston, jotta kaikilla on sama ymmärrys. 2. Yhdessä sovitaan realistinen aikataulu. 3. Matkan varrelle asetetaan tarkistuspisteitä, jotta kurssi pysyy oikeana. Ja 4. Aina sovitaan seuraava askel. Ammattimaiseen toimintaan kuuluu erottamattomasti myös huolellinen dokumentaatio. Ja ei, tämä ei ole mitään turhaa paperin pyörittelyä, vaan insinöörityön laadunvarmistusta ja selkärankaa. Tässä on lista niistä keskeisimmistä dokumenteista, joita te tuotatte. Älkää ajatelko näitä pakkopullana, vaan työkaluina. Kokousmuistio varmistaa, ettei tule väärinymmärryksiä. IO-luettelo on käytännössä sen järjestelmän sydänkartta. Ja testauspöytäkirja on teidän todisteenne siitä, että toimitus vastaa tilausta. Jokainen dokumentti on osa sitä onnistumisen suunnitelmaa. Kaikki materiaali tallennetaan yhteen paikkaan. Vedetäänpä lopuksi vielä yhteen, miltä onnistuminen tässä projektissa oikein näyttää. Milloin te voitte todeta, että tehtävä on suoritettu menestyksekkäästi? Ja tässä tulee se kaikista tärkein pointti. Menestystä tässä projektissa ei mitata hienoimmalla koodilla. Menestys on tyytyväinen asiakas. Se on sovellus, joka tekee täsmälleen sen, mitä siltä tilattiin. Ja tämä on se kaikkein arvokkain oppi, jonka te tulette viemään mukananne työelämään. Toimeksianto on nyt selvä. Ensimmäinen asiakkaanne odottaa puhelua. Pallo on siis teillä, joten mikä on teidän ensimmäinen siirtonne?